Oppitunti 1. Brändin näkyvyys. Olet oikeassa. Käyttäjäystävällinen verkkosivusto lisää ehdottomasti brändin näkyvyyttä. Totta. Se tarjoaa vierailijoille miellyttävän kokemuksen ja rohkaisee heitä palaamaan. Lisäksi hyvin suunniteltu sivusto voi myös lisätä myyntiä. Täysin. Kävijöiden muuttaminen asiakkaiksi on perimmäinen tavoite. Olen usein huomannut, että selkeys ja navigoinnin helppous vaikuttavat valtavasti. Kyllä. On välttämätöntä luoda käyttäjille kutsuva verkkoympäristö. Ehkä meidän pitäisi tutkia joitain onnistuneita verkkosivustosuunnitelmia inspiraation saamiseksi. Kuulostaa loistavalta idealta. Täällä voit luoda kiinnostavia alustoja, jotka houkuttelevat asiakkaita. Kyllä. Saavuttaa ponnistelumme onnistuneisiin tuloksiin hankkeissamme. Oppitunti 2. Taivaallinen keskustelu. Kun Galileo ilmoitti uskovansa Kopernikuksen teoriaan, että maa pyörii auringon ympäri, jotkut virkamiehet olivat melko hämmästyneitä. Kyllä, voin vain kuvitella, millaista kohua se aiheutti tiedeyhteisön ja sen ajan uskonnollisten viranomaisten keskuudessa. Todellakin. Se oli rohkea lausunto, joka kyseenalaisti aikakauden pitkäaikaiset uskomukset. Hänen on täytynyt olla uskomattoman vaikeaa kestää vakaumukseensa tällaista valtavaa vastustusta vastaan. Täysin. Galileo oli todellinen edelläkävijä tieteellisen totuuden tavoittelussa. Ehkä meidän pitäisi tutkia enemmän siitä, kuinka hänen löytönsä muuttivat ymmärrystämme maailmankaikkeudesta. Kuulostaa kiehtovalta idealta. Hänen työnsä loi pohjan modernille tähtitiedelle. Täällä juhlitaan niiden rohkeutta, jotka uskaltavat haastaa status quon. Kyllä. Etsikäämme aina tietoa ja totuutta omissa pyrkimyksissämme. Oppitunti 3. Tuoksuasetukset. Pidän parempana laveentelia ja vaniljaa. Niillä on minuun rauhoittava vaikutus. Nuo tuoksut on ihania. Varsinkin laventeli tunnetaan rentouttavista ominaisuuksistaan. Kyllä. Käytän usein laventelin eteeristä öljyä rentoutumiseen pitkän päivän jälkeen. Se kuulostaa ihanalta. Uskon, että tuoksut voivat merkittävästi vaikuttaa mielialaamme ja hyvinvointiimme. Täysin. Vaniljalla on lämmin ja lohdullinen tuoksu, joka saa minut aina rentoutumaan. Olen samaa mieltä. Siitä tulee mieleen keksien leipominen isoäitini kanssa loman aikana. Ehkä meidän pitäisi tutkia yhdessä hajukynttilöitä tai öljyhajottimia. Se on loistava idea. Tässä luodaan rauhallinen tunnelma koteihinsa. Kyllä. Olkoon tilamme täynnä rauhoittavia tuoksuja ja rauhaa. Oppitunti 4. Ostossuunnitelmat. Ei vielä. Aion käydä eri kaupoissa katsomassa, mitä heillä on tarjolla. Tuo kuulostaa fiksulta lähestymistavalta. Eri vaihtoehtojen tutkiminen johtaa usein parempiin valintoihin. Todellakin. Haluan varmistaa, että löydän parhaat tarjoukset ja laadukkaat tuotteet tarpeisiini. Täysin. Ehkä voisimme viettää päivän ja tehdä ostoksia yhdessä. Loistava idea. Olisi hauskempaa olla seuraa selaillessa. Kyllä. Lisäksi voimme tarjota toisillemme mielipiteitä siitä, mikä näyttää hyvältä.
Tehkäämme luettelo kaupoista, joissa haluamme käydä, ennen kuin lähdemme. Tässä onnistunut ostoseikkailu täynnä hauskoja ja upeita löytöjä. Kyllä. Olkoon päivämme antoisa ja nautinnollinen. Oppitunti 5. Kaukosäätimen haku. Muuten, oletko nähnyt kaukosäätimen? Kyllä, jätin sen sohvapöydälle aiemmin tänään. Ah, se selittää, miksi en löytänyt sitä. Etsin kaikkialta. Ymmärrän. Se näyttää aina piiluutuvan kaikkein ilmeisimpiin paikkoihin, eikö niin? Täysin. Ehkä meidän pitäisi nimetä sille erityinen paikka tulevaisuudessa. Tuo on loistava idea. Se säästäisi meiltä sekä aikaa että turhautumista. Otetaan tapana laittaa se takaisin sille varattuun paikkaan käytön jälkeen. Tässä siistimän asuintilan ylläpitäminen ja turhien etsintöjen välttäminen. Kyllä. Olkoon kotimme järjestetty ja helppo navigoida. Oppitunti 6. Aterian valmistus. Tarvitsemmeko jotain muuta ateriaa varten? Luulen, että se on siinä. Mennään keittiöön aloittamaan valmistus. Täydellistä. Odotan innolla, miten kaikki menee. Minä myös. Yhdessä ruoanlaitto tekee siitä aina nautinnollisempaa. Olen samaa mieltä. Aterian tekemisessä tiiminä on jotain erityistä. Täysin. Lisäksi sen avulla voimme jakaa kulinaarisia taitojamme toistemme kanssa. Tuon ainekset. Mistä aloitan? Ehkä voisit pilkkoa vihannekset, kun teen kastikkeen. Täältä herkullinen ateria ja hauskoja ruoanlaittohetkiä yhdessä. Oppitunti 7. Kuljetusvaihtoehdot. Kuljetus näissä kaupungeissa voi olla toisinaan melko haastavaa. Olen samaa mieltä. Auton vuokraus olisi ihanteellinen paikka tutustua alueeseen vapaammin. Kyllä. Se mahdollistaa suuremman joustavuuden vierailla eri nähtävyyksissä omaan tahtiin. Lisäksi pystyimme helposti pysähtymään mielenkiintoisissa paikoissa matkan varrella. Täsmälleen. Auton omistaminen parantaisi kokonaiskokemustamme merkittävästi. Olen usein huomannut, että julkisesta liikenteestä puuttuu se mukavuus, jota tarvitsemme kunnolliseen seikkailuun. Totta. Se voi olla rajoittavaa yritettäessä saavuttaa tiettyjä kohteita. Katsotaanpa vuokravaihtoehtoja ja suunnitellaan matkareittimme sen mukaan. Suunnittele jännittävä matka, joka on täynnä tutkimista ja löytöjä. Oppitunti 8. Tyylikäs mutta edullinen. Olen etsinyt verhoja, jotka ovat tyylikkäitä mutta edullisia. Minä näen. Täydellisen tasapainon löytäminen voi olla melkoista haastetta. Haluan heidän parantavan huonetta rikkomatta pankkia. Ehdottomasti. Tyylikkään sisustuksen ei aina tarvitse olla kallista. Asensitko ne itse vai palkkasitko jonkun tekemään sen? Asensin ne itse, ja se oli yllättävän helppoa. Se on vaikuttavaa. Ehkä minun pitäisi yrittää tehdä samoin, kun löydän oikeat. Kyllä.
T7-projektit voivat olla palkitsevia ja säästää rahaa. Tässä voit luoda kauniin tilan ilman ylikulutusta. Oppitunti 9. Trooppinen paratiisi. Oletko koskaan ollut trooppisessa paratiisissa ennen? Kyllä, kävin Balilla viime vuonna, ja se oli aivan henkeä salpaava. Bali tunnetaan upeista rannoistaan ja vilkkaasta kulttuuristaan. Todellakin. Auringonlaskut olivat maagisia, ja ruoka oli herkullista. Olen aina halunnut kokea reheviä maisemia ja lämpimiä vesiä. Sinun täytyy. Tässä kauniissa paikassa olemisessa on jotain virkistävää. Ehkä voisimme suunnitella yhdessä matkan tutkiaksemme trooppista kohdetta. Se kuulostaa fantastiselta idealta. Alkakaamme haaveilla seuraavasta seikkailustamme. Tulevat matkat täynnä aurinkoa, hiekkaa ja unohtumattomia muistoja. Oppitunti 10. Nimen paino. Tämä nimi määrittelee meidät kaikki, sillä on merkittävä painoarvo elämässämme. Kyllä. Se velvoittaa meidät elämään siihen liittyvien arvojen mukaisesti. Täysin. Nimet voivat muokata identiteettiämme ja käsityksiämme yhteiskunnassa. On kiehtovaa, kuinka paljon nimi voi vaikuttaa kokemuksiimme. Ihmettelen usein, kuinka ihmiset näkevät meidät pelkästään nimiemme perusteella. Se on kiehtova ajatus. Ehkä meidän pitäisi tutkia nimiemme takana olevia merkityksiä. Kyllä. Historian ymmärtäminen voi antaa meille syvempiä näkemyksiä itsestämme. Tässä sinun on omaksuttava nimiemme ja niiden kertomien tarinoiden voima. Todellakin. Kunnioittakaamme edelleen identiteettiämme kaikessa, mitä teemme. Oppitunti 11. Historialliset opetukset. Fort Pinto Kotelo on yksi monista, jotka osoittavat, että hallitusten on asetettava turvallisuusstandardeja. Täysin. Siinä korostetaan säännösten merkitystä kuluttajien suojelemiseksi. Mikään yritys ei halua tinkiä turvallisuudesta voittoa tavoittelemalla, mutta historia osoittaa toisin. Täsmälleen. Yrityksille on tärkeää asettaa etusijalle eettiset käytännöt ja yleisön hyvinvointi. Ehkä tämä on meille muistutus tukea näitä arvoja vaalivia yrityksiä. Kyllä. Kuluttajina tekemämme valinnat voivat vaikuttaa merkittävästi yrityksen käyttäytymiseen. Puolustakaamme avoimuutta ja turvallisuutta kaikilla liiketoiminnan osa-alueilla. Tässä on tehtävä tietoisia päätöksiä, jotka edistävät turvallisempaa markkinapaikkaa. Todellakin. Yhdessä voimme edistää myönteistä muutosta alalla. Oppitunti 12. Aktiviteettien tutkiminen. Uusiin paikkoihin tutustuminen on aina jännittävää. Mitä aktiviteetteja sinulla on mielessä? Haluan kokeilla snorklausta, se näyttää upealta tavalta nähdä meren elämää läheltä. Se kuulostaa upealta. Vedenalainen maailma on täynnä eloisia värejä ja kiehtovia olentoja. Kyllä. Olen aina halunnut kokea uintia kalojen ja koralliriuttojen rinnalla. Ehkä voisimme myös vierailla paikallisessa villieläinten suojelualueella oppimassa alueen biologisesta monimuotoisuudesta. Se on loistava idea. On niin paljon löydettävää, jos pidämme mielemme avoimena.
Tehkäämme luettelo toiminnoista varmistaaksemme, että maksimoimme seikkailumme. Olen innoissani. Tässä on tutkimusmatkamme ja luomamme muistot. Täysin. Olkoon matkamme täynnä jännitystä ja löytöjä. Oppitunti 13. Vapaus ja usko. Tämä saksalaisten sukupolvi on ansainnut oikeuden olla vapaita, mukaan lukien oikeuden ilmaista itseään. Olen täysin samaa mieltä. On tärkeää tunnustaa heidän kamppailunsa tämän vapauden saavuttamiseksi. Kyllä. Usko heidän kykyynsä voittaa vastoinkäymiset on voimakas osoitus heidän sinnikkyydestään. On huomattavaa, kuinka historiallinen konteksti muokkaa yhteiskunnan arvoja. Todellakin. Jokainen sukupolvi osallistuu jatkuvaan vapauden ja oikeuksien kertomukseen. Ehkä meidän pitäisi tutkia enemmän, kuinka näitä arvoja ylläpidetään nykyaikana. Se kuulostaa kiehtovalta. Historian ymmärtäminen voi ohjata meitä kohti parempaa tulevaisuutta. Tässä oppia menneestä ja puolustaa vapautta nykyisyydessä. Ehdottomasti. Yhdessä voimme edistää tietoisuutta näistä oikeuksista ja niiden arvostusta. Oppitunti 14. Muilta oppiminen. Muiden tarkkaileminen opastuksen saamiseksi voi olla uskomattoman hyödyllistä. Toivon, että voin sopeutua nopeasti heidän menetelmiinsä ja lähestymistapoihinsa. Se on viisas lähestymistapa. Oppiminen niiltä, joilla on kokemusta, voi nopeuttaa kasvuasi. Kyllä. Olen usein huomannut, että pienet vinkit ja temput voivat vaikuttaa merkittävästi. Täsmälleen. Se on kuin henkilökohtainen mentori ilman muodollista järjestelyä. Teen muistiinpanoja tehokkaista käytännöistä ja sisällytän ne rutiiniini. Hieno idea. Ehkä voisimme jopa keskustella siitä, mitä opimme. Kyllä. Näkemysten jakaminen voi parantaa ymmärrystämme ja kannustaa yhteistyöhön. Tässä omaksua toisten viisaus ja kasvaa yhdessä. Oppitunti 15. Ruokaostokset. Tuotanto-osasto on täynnä hedelmiä ja vihanneksia, mikä on aina ilo. Olen samaa mieltä. On innostavaa nähdä niin monia uusia vaihtoehtoja. Virkailijat suihkuttavat vettä hedelmien päälle, jotta ne näyttävät eloisilta ja houkuttelevilta. Kyllä. Se varmasti saa kaiken näyttämään houkuttelevammalta, eikö niin? Täysin. Huomaan usein vetoavani kirkkaisiin väreihin ja tuoreisiin tuoksuihin. Se on kuin aistien juhlaa. En voi koskaan vastustaa muutaman ylimääräisen tavaran ottamista. Sama täällä. Ehkä meidän pitäisi tehdä suunnitelma ruoanlaittoa varten ostosten jälkeen. Se kuulostaa fantastiselta. Tuoreista tuotteista tulee herkullisia aterioita. Tässä maukkaita ruokia ja hedelmällinen ostoskokemus. Oppitunti 16. Coffee Delight. Rakastan täyteläisen espresson ja pehmeän höyrytetyn maidon yhdistelmää. Se on todellakin kahvitaivaassa tehty ottelu, eikö niin? Todellakin. Tapa, jolla ne sulautuvat yhteen, luo harmonisen makuprofiilin. Lisäksi tuoksu on yksinkertaisesti jumalallinen, se voi piristää kenen tahansa päivää. Huomaan usein haaveilevani täydellisestä kahvikupista.
käsittämätön, täydellinen kuppi. Se on kuin etsittäisiin juomien graalin maljaa. Täsmälleen. Olen vakuuttunut, että jokaisella kahvin ystävällä on siitä oma versio. Ehkä meidän pitäisi lähteä etsimään yhdessä kaupungin parasta kahvia. Mielelläni otan haasteen vastaan. Dokumentoidaan havainnot. Oppitunti 17. Uima-altaan käyttöoikeus. Onko uima-altaan käytöstä lisämaksuja? Ei. Pääsy uima-altaalle sisältyy oleskelusi hintaan, mikä on ihanaa. Se on upeaa. Virkistävä uinti pitkän päivän jälkeen on varsin houkutteleva. Täysin. Se on täydellinen tapa rentoutua ja rentoutua. Lisäksi uima-altaalla hyvän kirjan kanssa löhöily on ihastuttava tapa viettää iltapäivä. Kyllä. Se kuulostaa minilomalta lomamme aikana. Pakkaan sitten uimapukuni. Hyvä idea. Meidän on hyödynnettävä kaikki käytettävissämme olevat palvelut. Täällä aurinkoisia päiviä ja virkistäviä uintihetkiä edessä. Oppitunti 18. Thaimaan matka. Hei. Voin hyvin, kiitos. Kyllä, minulla oli hämmästyttävä matka Thaimaahan, se oli todella unohtumaton. Se kuulostaa upealta. Mitkä olivat seikkailusi kohokohdat? Vilkkaat markkinat olivat aistien juhlaa, täynnä värejä ja tuoksuja kaikkialla. Voin vain kuvitella. Kokeilitko kiehtovia ruokia ollessasi siellä? Oi, ehdottomasti. Katuruoka oli kulinaarista nautintoa, etenkin pad thai. Olen kuullut, että se on ehdottomasti kokeilemisen arvoinen. Oletko sinä käynyt myös temppeleissä? Kyllä. Monimutkaiset mallit ja niiden takana oleva historia olivat kiehtovia. Haluaisin mielelläni kuulla lisää kokemuksistasi, ne kuulostavat lumoavalta. Ihmettelen sinua tarinoilla kahvin ääressä. Minulla on monia tarinoita jaettavana. Oppitunti 19. Toivo ja kiire. Sanat, toivon tulevaisuus, ovat koskaan olleet niin kiireellisiä. Todellakin. On hämmästyttävää, kuinka nuo sanat resonoivat niin monien ihmisten keskuudessa. Toivon ehdottoman tärkeyden tietäminen voi kuitenkin tuntua ylivoimaiselta. Varmasti voi. Paine täyttää tällaiset odotukset ovat valtavat. Kyllä. Se on kuin kantaisi koko maailman taakkaa harteillaan. Silti toivo antaa myös motivaation pyrkiä parempaan tulevaisuuteen. Aivan oikein. Se on kaksiteräinen miekka, joka tasapainottaa kiireen ja rohkaisun. Kyllä. Ehkä se on siinä tasapainossa, josta löydämme voimamme. Upea oivallus. Pitäkäämme kiinni tuosta toivosta, kun navigoimme matkoillamme. Oppitunti 20. Sisäpuutarhaprojekti. Tämän sisäpuutarhaprojektin aloittaminen kuulostaa ihanalta, se lisää niin paljon elämää avaruuteen. Todellakin. Kasvien hoitamisessa on jotain uskomattoman tyydyttävää. Voin jo kuvitella elävän vehreyden tekevän kodistamme kutsuvamman. Kyllä. Lisäksi se on loistava tapa parantaa ilmanlaatua sisätiloissa. Täsmälleen. Uskon, että kasveilla on maaginen kyky muuttaa tilaa.
ja niiden kasvun katselemisen ilo on vertaansa vailla. Ehkä meidän pitäisi valita erilaisia kasveja luodaksemme miniviidakon. Se olisi ihanaa. Sekoitus kukkia, yrttejä ja lehtivihanneksia olisi täydellinen. Olen innokas aloittamaan. Tehdään luettelo siitä, mitä haluaisimme sisällyttää. Oppitunti 21. Huumorintajuinen hetki. Kyyneleet vierivät pitkin hänen poskiaan, kun hän sanoi, että näytän erittäin hauskalta ruskean paperipussin ollessa kiinni kasvoilleni. Voi rakas. Se kuulostaa hauskalta. Mikä johti tällaiseen ahdinkoon? Yritin kantaa elintarvikkeita, ja no, sanokaamme vain, että laukulla oli muita suunnitelmia. Näyttää siltä, että pusseissa on toisinaan ilkikurinen henki. Todellakin. Aloin myös nauraa, sillä se oli melkoinen näky. Voin vain kuvitella. Onnistuitko vangitsemaan hetken kameraan? Valitettavasti en tehnyt, mutta muistan tapauksen ikuisesti. Oppitunti, varmista aina ruokasi kunnolla. Aivan oikein. En aliarvioi paperikassia enää koskaan. Oppitunti 22, luonnon mestariteos. Joki on luonut oman suuren kanjonin vuosien ajan kuluttaneen sen kallioisia rantoja. Se on merkillinen ilmiö. Luonnolla on todellakin tapa muokata maisemaa. Todellakin. Se muistuttaa minua siitä, kuinka aika voi vaikuttaa syvällisesti ympäristöömme. Kyllä, ja on kiehtovaa ajatella, kuinka kauan tällaisen mestariteoksen muodostuminen kesti. Kuvittele tarinoita, jotka joki voisi kertoa, jos se vain osaisi puhua. Voin vain kuvitella. Se on todennäköisesti nähnyt lukemattomia seikkailuja ja muutoksia. Ehkä meidän pitäisi käydä kanjonissa ja tutkia sen kauneutta omakohtaisesti. Se kuulostaa ihanalta. Haluaisin nähdä veden kaivertamia monimutkaisia yksityiskohtia. Suunnitellaan matkaa ja otetaan kuvia hetken vangitsemiseksi. Oppitunti 23. Spontaanit päätökset. Ei todellakaan. Yleensä päätän hetken mielijohteesta, mitä syön. Se voi varmasti johtaa mielenkiintoisiin kulinaarisiin kokemuksiin. Todellakin. Aterioistani tulee usein ilahduttava yllätys tai joskus koominen katastrofi. Voin kuvitella. Sen täytyy olla kuin kulinaarista rulettia. Juuri niin. Yhtenä päivänä saatankin syödä herkkupastaa ja seuraavana kyseenalaista voileipää. Pidät ainakin ruokailukokemuksesi jännittävänä. Totta. Pidän siitä seikkailuna jokaisen aterian yhteydessä. Ehkä sinun pitäisi harkita ruokapäiväkirjan luomista dokumentoidaksesi nämä spontaanit valinnat. Se on kiehtova idea. Siitä voisi tulla kokoelma gastronomisia eskapadejani. Oppitunti 24. Ruoanlaittoideoita. Nuudelit ja rikottajuusto kuulostavat ihanalta. Onko jotain muuta, mitä haluaisit lisätä? Entä vihannekset, kuten pinaatti tai paprikat, jotka lisäävät väriä ja ravintoa? Se on erinomainen ehdotus. Tuoreet vihannekset nostaisivat ruokaa kauniisti. Täsmälleen.
Väriroiskeet tekevät ruoasta aina herkullisempaa. Ja se lisää ravintoarvoa, tehden siitä monipuolisen aterian. Aivan oikein. Ehkä voisimme myös paistaa valkosipulia aromaattisen vaikutelman lisäämiseksi. Nyt puhut minun kieltäni. Valkosipuli tekee kaikesta paremman. Se todella tekee. Ripotusyrttejä voisi myös parantaa makuprofiilia. Tästä ruuasta on tulossa kulinaarinen mestariteos. Oppitunti 25. Seikkailumme suunnittelu. Hei, kuinka voit? Olen miettinyt seuraavaa seikkailuamme. Voin hyvin, kiitos. Olen innoissani kuulla ideasi seuraavaa retkeämme varten. Ajattelin, että voisimme tutkia sitä uutta vaellusreittiä, joka juuri avautui. Se kuulostaa ihanalta. Olen kuullut hienoja asioita ylhäältä avautuvista näkymistä. Täsmälleen. Sen sanotaan olevan melko henkeä salpaava, varsinkin auringonnousun aikaan. Voin jo kuvitella upean maiseman, joka kylpee kultaisessa valossa. Älkäämme unohtako ottaa mukaan eväät matkalle. Kyllä. Vaellus on aina hauskempaa, kun tarjolla on herkullisia herkkuja. Valmistan polkusekoitusta ja granolapatukat pitämään energiamme yllä. Oppitunti 26. Paikalliset keittiöt. Hyvä idea. Meidän pitäisi myös tehdä luettelo paikallisista keittiöistä, joita voit kokeilla. Kyllä. Ruoan tutkiminen on yksi matkustamisen parhaista osista. Täsmälleen. Jokainen ruokalaji kertoo tarinan kulttuurista. Täysin. Se on kuin maistaisi palan historiaa. En malta odottaa, että pääsen löytämään uusia makuja ja ainesosia. Minä myös. Onko sinulla mielessäsi erityisiä ruokia? Olen kuullut paljon tuosta kuuluisasta katuruoasta alueella. Kyllä. Katuruualla on usein aidoimpia makuja. Lisäksi se on yleensä edullisempi, mikä on win-win. Oppitunti 27. Kuninkaalliset serkut. Oletko koskaan ajatellut, kuinka mielenkiintoista on, että kuningas, keisari ja tsaari olivat kaikki serkkuja? Täysin. Sen on täytynyt tehdä heidän suhteistaan melko mukavat, eikö niin? Kyllä, perhesiteen jakamisen on täytynyt vaikuttaa heidän politiikkaansa ja päätöksiinsä merkittävästi. Ihmettelen, kuinka se vaikutti heidän valtakuntainsa ja niissä asuviin ihmisiin. Se loi luultavasti yhtenäisyyden tunteen kansojen kesken, mutta myös mahdollisia konflikteja. Totta, perheuskollisuus voi joskus olla ristiriidassa kansallisten etujen kanssa, mikä johtaa monimutkaisiin tilanteisiin. Tiesitkö, että he vierailivat usein toistensa luona vahvistaen saititään? Se on kiehtovaa. Kuvittele, millaisia keskusteluja heidän on täytynyt käydä noiden vierailujen aikana. He olisivat voineet jakaa strategioita ja ideoita valtakuntilleen. Oppitunti 28. Hieno juhla. Kuulitko aattojuhlista, joissa Simpsonille määrättiin $200 sakko? Minä tein. Se on melko yllättävää, varsinkin kun sen piti olla juhla. Täsmälleen. Ihmettelen, mikä johti niin isoon sakkoon juhlatilaisuudessa. Ehkä siellä oli joitain odottamattomia tapauksia,
jotka karkasivat käsistä. Se on mahdollista. Se saa sinut ajattelemaan, kuinka nopeasti hauskasta voi tulla ongelmia. Kyllä, ja se on muistutus siitä, että on aina oltava tietoinen toimistamme sosiaalisissa tapahtumissa. Seuraavien vuosien aikana Nicolen on luultavasti mietittävä kahdesti ennen kuin hän osallistuu muihin juhliin. Varmasti. Se on oppitunti, ja toivon, että hän jakaa sen ystävilleen. Se voi auttaa muita välttämään vastaavia tilanteita tulevaisuudessa. Oppitunti 29. Terveellinen välipala. Mainitsit proteiinin, kasvikset ja täysjyvät. Tuo kuulostaa hyvältä. Olen samaa mieltä. Mutta mitä mieltä olet välipaloista? Välipalat ovat myös välttämättömiä. Ne voivat olla joko terveellisiä tai hemmottelevia valinnoistamme riippuen. Täsmälleen. Kyse on ruokavaliomme ja elämäntyyliemme kannalta toimivan tasapainon löytämisestä. Oletko löytänyt terveellisiä välipalavaihtoehtoja, joista todella pidät? Kyllä, rakastan jogurttia hedelmien ja pähkineiden kanssa. Se on sekä ravitsevaa että herkullista. Se kuulostaa fantastiselta. Syön usein hummusta kasvistikkujen kanssa. Hieno valinta. Se on täynnä proteiinia ja pitää sinut kylläisenä pidempään. Pitäisikö meidän mielestäsi tutkia lisää välipalavaihtoehtoja yhdessä? Oppitunti 30. Luovat valinnat. Voit valita tilaan miellyttäviä värejä, kuvioita ja tekstuureja. Kyllä. Sillä on suuri ero henkilökohtaisen ilmapiirin luomisessa, eikö niin? Ehdottomasti. Oikeat valinnat voivat muuttaa huoneen tunnelman täysin. Oletko miettinyt, mitä värejä haluat omaan tilaan? Olen taipuvainen rauhoittavaan siniseen ja vihreään. Ne tuntuvat virkistävältä. Se kuulostaa ihanalta. Pidän mieluummin lämpimistä maanläheisistä sävyistä, ne saavat minut tuntemaan oloni mukavaksi. Tekstuurien sekoittaminen voi myös lisätä suunnittelun syvyyttä, vai mitä? Varmasti. Pehmeä matto puuhuonekaluineen voi luoda kauniin kontrastin. Haluaisin nähdä, miten erilaiset yhdistelmät voivat muuttaa kokonaisuutta.